Keski-Pohjanmaan Virtasten uutisista. Tällä viikolla olemme käyneet haastattelemassa Opiston Virtasia heidän työharjoittelupaikoillaan. Osa Virtasissa on työharjoittelussa Kemialla ja osa taas. Seuraavaksi haastattelemme S-Marketin työntekijöitä Maria, Asko ja Harri. Mä oon Mari ja S-Marketissa. No, mitä sä oot tykännyt olla täällä S-Marketissa? Ihan hyvä. Minä olen Harri. Täällä olen työharjoittelussa täällä S-Marketissa. No, mitä sä oot tykännyt olla täällä? Mukavaa. Minä olen Asko Körynen Ulosa. Meidän oma perhe. No, mitä sä oot tykännyt tästä työpaikasta? Minä tykkään hyvin kaikesta. Minkälaisia työtehtäviä oot tehnyt täällä S-Marketissa? Pahvilaatikoita ja muovia. Panen koneeseen. Aamulla tulen 9:00 tuo meidän opettaja tuo Sanin kanssa. Ja tuo Asko, se opiskelikaveri. Meidän koululta minä tulen taksilla, autolla, autolla. Aamulla sitten minä ootan milloin Sani tulee. Sitten se Askokin tulee. Sitä me odotetaan aamulla. Sitten tullaan. Onko teillä kiire täällä S-Marketissa? On vähän. Välillä tulee kiire aina päivään. Tulee ainakin. Oli 9 loppuu sitten työt. Voitko kertoa vielä terveisiä? Kyllä voi lähettää ja terveisiä hyviä asioita. Salille, tulle, Kinsille, siellä Kompassissa, Hennalle, meidän luokka-avustajalle. Aikille meni terveisiä. Ja hyvin menee. Terveisiä kaikille. No niin, kiitoksia. S-Marketin jälkeen käydemme haastattelemassa Auna, joka työskentelee Hiedensä K-Marketissa. Onko ollut kivaa täällä K-Marketissa? On. Mitä sä oot tehnyt? Syönyt pahveja ja muoveja. Ja äsken laitan noita ringeleitä ja vessapapereita. Onko kiire noitten muovien ja pahvien kanssa? No ei ole. Kuinka kauan sä oot täällä K-Marketissa töissä? 3 viikkoa. Onko tullut uusia ystäviä? On. Se on meidän koulun opettaja. Seuraavaksi siirrymme Kokkolaan, jossa kävimme haastattelemassa Timo, jäikö hetki kentällä? Töissä Helsinki kentässä. Likaisia asioita koneelta puhtaita pois. Ihan kiva homma mulla tuotiin siistikonen käyttö. Ei ole kiirettä, ei ole. Ihan rauhassa. Ihan rauhassa mä tein ne ei se kiirettä. Erityisesti työt sinne työliikkeelle jää patanalle. Jatko hetki kentälässä, siirrymme pyöräliikkeen Rypäkin tiloihin ja haastattelemaan Jarkkoa. No, mä oon Jarmo Patana ja mä oon täällä työharjoittelussa täällä pyöräliike Lübeck
nimisessä firmassa töissä ja hyvin on mennyt. Huoltotöitä on tehty ja korjaamista ja kiiloittamista. Onko ollut mieluisa? Kyllä. Kiire ei ole mitään, mutta huolellisesti pitää saada käyttöön. Ja mulla ei ole mitään kiirettä. Töitä riittää. Onko työkaverit ollut mukavia? Kyllä. Kuinka kauan sä oot täällä työssäoppimassa? 3 viikkoa täällä. On opittu paljon. Haluaisitko lähettää terkkuja vielä joillekin? No, koulukavereille ja opettajille. Kiitos haastattelusta. Tässä olivat Virtasten uutiset tällä kertaa.